on tullut vähän korkean paikan kammoa, mutta nyt sitä kammoa ei saa olla. Mä oon nimittäin duunissa täällä meidän katolla merkkaamassa kattopellien reunoja, saumoja. 48. Siihen on tehnyt tämmöisen malliviivan ja siitä lähden vetelemään viivoja. Tiedetään, että minne kohtaa tulee kattopellitykset. Nimittäin siitä kohdasta ei saisi sitten kyllä sauman kohdasta nousta mikään putki ylös. Täältä kun katselee alaspäin, niin on tässä nyt vähän matkaa. No nyt paistaa ja lämmintä on. Tervehdys Rauno. No hei vaan. Täällä ollaan nyt katolla. Joo, kyllä nyt kelpaa, niin on riittävän lämmintä ja tämä kattohomma niin on just ihanteellinen sää, kun ei saada. Saadaan täällä niin putsattua tämä ensin alkuun, niin Marianne imuroi täältä ja korjaa nämä kaikki ylimääräiset roskat pois ja puupalat ja muut. Ja sitten sen jälkeen Jyrki tulee laittaa tähän tervapaperin ja sitten rupeaa villottaa sekä sitten aluskatteen ja valmiiksi siihen, että sitten rautaruukki tulee pellittää tämä kato. Uudistetaan läpi pienit kurussa ja jonka jälkeen niin täytetään silikoonilla, jotta saadaan tiivis yläkapohja. Täällä laitetaan nyt sitten silikoonia tuonne johtoreikään, mikä on viety läpivientikatolta, jotta sieltä ei pääse vahingossakaan mikään ilma puhaltamaan eikä muut. Eli näitä tällaisia pikkujuttuja täällä katolla tehdään ennen sitten sitä villan ja aluskatteen laittamista. Täällä ollaan nyt villoitushommissa, niin mitäs tämä työvaihe nyt täällä menee? No nyt pistetään ensimmäiseksi toi tervapaperi tonne alas. Joo. Ja sitten niin pistetään kaksi kerrosta 12,5 senttistä villoa. Joo. Ja sitten pistetään sen jälkeen tuo valkoinen, mikä tuolla näkyy, niin tuo tuulensuojavilla päälle. Joo. Päällimmäiseksi. Okei. Semmosta. Ja itse asiassa tuo tuulensuoja tuossa päällä, niin... Niin se täytyy vedetään vielä teippi siihen sitten Joo. Sitten tuohon saumoon, noin. Kyllä. Ja tällä tavalla mennään nyt sitten täällä katolla loppuun asti ja tämän jälkeen kun tulee sitten mitä sitten tapahtuu? Sitten tulee aluskatteet vedetään ja ruoteet ja sitten pelli päälle. Siellä näkyy, että on tänään tullut parvekepalkkitoimitusta. Ne näkyvät siellä. Ja tänne yläkertaan on myös lähdetty nyt laittamaan tätä niin sanottua pehmykemattoa, huminanestomattoa. Mulla on ihan oma nimitys tälle, mutta päätettiin laittaa se tänne ylös. Estää sitä kaiun tuntua. Eli tää tulee sinne lattiavalun alle. Ja jotta sähkäri tietää nyt, että missä ne sen valmiit merkatut reikäpaikat lieneekään, koska siellä menee ne sähkökattoledien paikat, niin laitettiin tuohon sitten tietysti mattoon myös merkinnät hänelle. Niin ei tarvi arpoa, että missä ne täällä on. Että ne löytyy täältä matosta sitten.